Ei tiedä, varmaan kato YouTubeen laittaa sitten. Hän on pyydikäs. Mitä? Älä! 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 Älä tee mulle mitään! Eikä. Oho, se oli... Eiku jaama, mutta se oli niinku ihan vaan perussavu. Mitä mä sanoin sitä perseilystä? You were a little out of line up there. Noni. Mulla on sitten advanced taitoina piirikointi ja täällähän se istuu. Täällä se on. Niin varmaan tää taitoikin pitäis laittaa. Is this kill switch real? What's it going to do to you? I'm afraid that's classified. Manderly said you're going to die. You've got to have God clearance to know. The nanites can be programmed for exponential growth. There's a chopper that can take us to Hong Kong. You know, Jock? First, you're the only one that can help. I need to send the NSF distress code. You narco-track Lebedev to the other NSF bases and a Silhouette in France. I came to get you out of here. JC, you've got to believe me. UNATCO takes payoffs. Silhouette, the other terrorist groups, they're our allies. You've done what you can for the rebels. Let's go. You want proof? Pay a visit to the NSF headquarters. Down in the basement, protected by booby traps, a data cube sits on the edge of a table. My report to the militia leaders. Here, I have a photograph of the building. It's a couple blocks to the west, behind the bar. And I suppose while I'm there, you want me to encrypt a signal with the NSF transmitter. Bypass UNATCO SIGINT. A lot of people could die. My friend Chad, for example, the leader of Silhouette. I'll check out the facility, but I can't promise I'll help the terrorists. Be ready to leave for Hong Kong when I get back. I'll be ready. Hey, you might check in with Smuggler too. You'll need some extra firepower if UNATCO catches you snooping around. His place is to the northwest of the hotel near the subway station. He expects the password, Bloodshot. Mm-hmm. Thanks. I can always use more hardware. Joo, mä puhuin niinku tältä seinällä pitäis sen kanssa. Joo. Tämä on ihan You're all right? No worse than a bad cold. What kills me is just... That they have this kind of power. The power, yes, but the fact that it's been there from the beginning. A lot of things are starting to make sense. You remember Mom and Dad? You think they knew? Lebedev thought so. He said they were employees of the United Nations. They would never have agreed to anything like a kill switch. Remember, I knew them longer than you did, and after what Tong showed me, I'm pretty certain we don't have a stitch of DNA in common with either of our supposed parents. Why me? They've opened up the street behind the bar. The NSF base is on the other side of the tunnel. Okay, tää ei ollut, eli me käytiin oikeassa paikassa siis. Joo, siltä vähän vaikuttaa. Joo, kyllä. Taisi. Joo. Mä menin sekaisin tosiaan. Kun tää näytti ihan samalta se siihen yhteen juttu, mitä tehtiin. Oho. Sulla pääsi tämmönen tussahdus. Loading screeni. Niin nyt tää on niinku se oikea tehtävä. Ilmeisesti tulee joku tehtävä anto. No vihreänä noi. You need to send the signal from the satellite dish on the top of the warehouse. If you're unable to hack the computers up there, you'll need the instructions and account information Lebedev sent me. One of our agents who tried to send the signal but got run off left the data cube in a secret area below the garage. Look for a hatch under some boxes. A computer on the third floor can unlock the hatch. No, siinäpä tuli datadumpi. Just keeping busy. Hack the satellite dish computer system on the roof and send the warning message direct. Or unlock a hatchway in the garage. Okei, eli näitä täytyy auttaa karkuun. Thank you.
Joo. Eli tonne... Eli joko... Työksestä... Niin eli katolle joo. Tai sitten tonne tota... Kellariin. Kellari. Siellähän saattaa olla tietysti valtion tyyppejä. Täytyy varmaan mennä steltille. Täällä on kyllä nyt NSF joka tapauksessa. Täällä on ainakin pieni kuja. Ja portaat ylös. Ja laatikoita. Joo. Mun mielestä Flippeni saa päättää kumpaan mennään. Snipukiväärin ammuksia täällä. Missä sniperi löysit? Vaan ammuksia. Katolla. Vittu tää on. Joo, haluatko kellarin kautta mennä vai... Eli onko tässä niinku tavallaan yksi vaihtoehto, että mennään ihan semmonen guns blazing tyylillä ja toinen, että mennään sneakisti? Pretty much. Mennään sneakisti. Mä voin yhdellä tiirikalla pystyn tiirikoomaan tän auki. Pommeja meillä ei ole mukana. Tai mulla on EMP-granaatti, mutta se on tässä robotteihin. Mikä, hetkinen, mikä tää toinen paikka täällä on? Missä nyt? Onks... Tänne ei pääse, joo. Hmm? Fuck. Joo. But what's it for? That's a dumb question. UNATCO sotilaita. What does UNATCO need with that kind of money? Just look around. Think UNATCO be handing out assault guns if funding was left of the UN? Ja tää on se sama rakennus, missä me oltiin. Joo, joo, sen takia, kato, mä olin tossa. Joo, saattaa olla tota noin vihamielisiä sitten. Tässä hetkinen, onks tässä... Oliks tässä joku terminaali? Katso tää kellari. Joo, ei se oo. Tähän ei pysty, joo. Hatchway in the garage with a computer on the third floor. Get the login to the satellite dish computer from the secret area below the hatch. Se on jossain lähellä se tietokone pääte sitten. Tossa olisi ovi, jonka pystyis yhdellä lockpickillä avaamaan. Mulla on yksi lockpick jäljellä. Avaatteko, että mä tiirikoin tänne? Mulla on... Henksillä oli ihan hirveä, kun sä multituuleen. Joo, on 4 multituulia. Mennääks tästä? Mitä johtaa siis? 2. tai 3. En oo ihan varma. Täällä on... Tää ei oo lukittu toi ovi. ...truppeja. Hell of a long shift. You shouldn't be in here. We're in the middle of something. Eiks tää nyt vähän niinku suorat viivasta toiminta? On vähän joo. Mä tiedän, ei tee meille mitään, mutta... No kun ne ei tiedä, että me ollaan vaihdettu puolta tai vaihtamassa. Hei, mä näen tuolla Singon. Ei kun se on Singon ammuksia. No joo, kelpaa minulle. Täällä on myös robotti, mikä voi ladata bioenergiat, jos halutaan. Oh. Juurikin tää näin. Hazmat suitti. Täällä on vähän candybaareja ja muita. Joo. Röökiä ja... Soda. Hell of a long shift. Mennäpäs vessaan.
löysin varaston, jossa on... Okei, naisten vessasta löytyy nanoki. Okei, hyvä homma. Mä oon täällä kolmosessa. Siinä on seinässä level 3. Mä löysin tämmösen vinkin, että niin kun se sammutuskaasua päästää tietokonehuoneen täyteen, jos joku tamperoi sitä järjestelmää. Mä löysin hazmat suitin. Täällä on myöskin lääkintäpotti, mikä helpottaa asioita. Mut mä kuvittelisin, että jos me tamperoidaan sitä, niin saattaa noi NSFN tyypit ruveta niinku vihamielisiksi. Kokoonnutaanko täällä kolmosessa? Joo. Haluaks joku urhea mennä sisään? Mulla on hazmat-suitti, mikä voin antaa. Eiku henkisi olla hakkeri. Mitä sillä nanokilla tehtiin? Sillä saa avattua ovia. Okei, tää on valmiiksi auki. Jos mä henkisille annan, niin hazmat suiti. Okei. Tässä näin. Eli se täytyy aktivoida ja se kestää jotain 30 sekuntia. Eli kun hakkeroit, niin pistä se ensiksi päälle ja sitten hakkeroit vasta. Joo. Se aika pysähtyy periaatteessa hakkeroidessa. Muistaakseni. Ehkä. Vahva ehkä. Hazmat suit equipped. Mitä? Siellä on haalon kaasua. Sitä... Noin. Hazmat suit activated. Noniin. Yes. Missä se on se terminaali? Tässä. Siinä. Mä vahdin vaikka oveen. Okei, se kuoli. Mitä? Okei. Kuolit? Ilmeisesti se suitti ei sitten oikein toiminut. Tai jotain. Joo, se vaan vähentää vahinkoa, mutta... On offending. Täällä olisi ollut nappi, mikä olisi... poistanut noin kaasut. Voi vii. Hei, muutkin voi lukea seiniä kuin minä. No mutta hei, tieteen nimissä. Tää oli tieteen nimissä. Tieteellinen testi. Sä saat sun kamat tuolta sun ruumiilta. Olkaa tää hyvä. Oli tieteellinen koe. Olkaa hyvä. Ei, kaasuryhmä. No kun tässä on kissan kokoisella kirjaimella seinässä. Katsotaan, luottaa Ramiin tässä. No, te voitte itsekin katella ympärilleen. Onks se nyt pois? Se siinä on imuri päällä. Deus Exan pseudo-ympäritti. Joo. Te voitte itsekin katella ympärille, mutta siis hazmat... nyt se meni pois. Nyt siellä on taas kaasua. Eli sulla on jonkin verran aikaa, kun tästä napista painetaan. Yksi. Voi vaikka ottaa ajan. Kymmenen sekuntia mennyt. Karake-kamera. Kaikki pois vaan. Door access unlocked. Door status open. Joo, siellä... Hetkinen, ootko mä katon... 30 sekuntia mennyt. On nopeasti. Ei kun jaa, mä en pääse. Kato tosi nopeasti. Kannattaa tulla joo pois nyt. 45. No. Okei, saatiin paikat avattua. Joo. Siinä oli joku tyyli yksi tyyppi vartioimassa sitä paikkaa. Hyvä homma. Okei, toi näköjään tämän 2 minuutin ajastin tuossa imurissa. Eli mennäänkö katolle? Vai kellariin? Miks meidän kellariin? Kellariin vaikka. Se ainakin aukas semmosen... Okei, siistiin. Semmosen luukun niinku johonkin maan sisään. Erinomasta. Level 2.
Tää on etuovi. Täällä. Aa. Sisi. Ah. Taas tipuitte päälle ne täällä. Basement. Joo. Crowbarin löytyi. Toi on lukittu. Löytyisikö se nanoki? Tai avaisiko se? It's locked. Ootas, mites se tuo niinku? Nolla ja. Okei, okay. ei ollut. Nanoki available. Annat hiireä oikeeta vaan siinä ovella. No, se ei toiminut. Click icon to see a list of nanokeys. Ketä? Täällä on joku toinenkin huone. Joo. Oh. Hetkinen, siis täällä on taas lasereita. Pitäis tähän laittaa se nanoki jotenkin? Ei, siis siinä on mä kokeilin, niin ei se anna. Eli nolla pitää valita näppäimistä tai sitten tulitusnäppäintä, mutta it's locked. Eli meillä ei ole sitä nauvainta. Pysty, siinä on kulmassa toi... Eikös mä saanut jonkun nanoki? Boksi. Kyllä me saatiin joku, mutta... Onko se sitten tohon, niin... Haluatko sä, että mä ohitan tän control-paneelin täällä ja laserit? Mitä sulla... Mitä niinku nanokiita sulta näkyy tuolla, kun sä meet tohon nanokiiriin? Nanoki is available. MATLAB closet key, office door key, UNAT closet key, statue ruin key, UNAT compound hatch, NSF, OQ basement. Mulla on samat. Okei, okay, eli se niinku jakautuu kaikille. Joo. Onko se toi UNATCO Compound Hatchit sitten vai? Niin eikö siis pitäisi olla... Joo. Saattaa olla, joo. Mut se ei välttämättä ole tämä. Tää taitaa saattaa olla eri okay. Niminen. Mut siis mä voin ohittaa tän paneelin täällä. Alright. Nyt ei olla, nyt on vähän vähemmän lasereita. Jaha. Pitää hypätä. Tai sitten voidaan tehdä tämmönen Minecraft. Suunnitelma. Niin kuin näin. Tossa on muuten jonkinlainen ryömimiskanava. Mm. Tästä pääsis eteenpäin ja sitten saisi tonne ryömittyä kans. Mä voin kokeilla tietysti mennä tonne. Tuossa on vaan tykkitorni. Haluatteko te tämä meidän ryömiskanavaa vai jatkan käytävää? Ryömiminen on vaan turvallisempaa, mä veikkaan. Joo. Joo, se tulee tähän risteykseen. Se on turvallisempaa jo. Okei. Siinä on... Älä... Siinä on TNT-paketti suoraan. Eli se täytyy pistää tuo voima-augmentaatio päälle ja... Voima-augmentaatio. Okei, mulla on se. Kutosesta. Joo. Niin sillä voi noita... Räjäyttää kaiken auki näköjään. Mm-hmm. Katos. Mulla meni jalka rikki. Hetkinen, miten mä sain ne... Lisää lasereita. Saa mitä? Ai toi combat strength vai? Joo, F6. Okei. Joo, nää on ilmeisesti kytketty onks nää kytketty näihin lasereihin, että jos juoksee, niin noi turretit alkaa ampua. Todennäkin joo. Meillä on tässä yksi TNT-paketti vielä. Mm. Halutaanko me räjäyttää toi turretti? Missä joo. Se on? Okei, siinä on kaksi turrettia. Jees, mä ajattelin juuri siihen heittää pommin, missä sä oot. Mä voin heittää. Okei.
Mä menen suojaan. Duck uncover. Eli F6 se on, noni. Flippen vaan se... smashed. Eiku jaa, kyllä se tuhoutuu. Mulla meni vaan jalkalla. Muuten kamera vasem... Ja viereisestä huoneesta hajous myös ovi. Nää on aika tehokkaita nää räjähteet. Mullakin meni jalka. Täällä on lisää laaseria. Onks toi kamera, minkä sä kytkit pois päältä? Yhden kameran mä kytkin pois niin, päältä. Tämä näin en... tässä. Täällä avautuu uusi ovi nimittäin. Mä en ihan varma, oliks se toi. Ei se ainakaan hälytä. Joo. Okei. Okei, täällä on ovi. Jaan kiinni, tylsää. Olisikohan lisää dynamiittia? Tämä on tämä. Joo. Siinä on muuten semmonen elektroninen tai tää kaappi, mistä saa varmaan niitä lasereita pois päältä. Missä? Tässä ihan tässä. Lainaatko multituuli? Joo. Näitä täytyy kyllä hoordata, näitä multituuleja. Niin, tapahtuuko jotain, kun tähän astuu? Todennäköisesti se alkaa ampua. Tai tulee hälytys. Noin, nyt on lasereita pois. Alkaa ampua, että tulee hälytys. Niinkö meinaa? Todennäköisesti joo. Niinkö meinaa? Mä en tiedä, mitä noi on noi pyöreet. Kai ne on vaan jotain merkintöjä. Eiku jaa, kattokas. Niissä oli tykitornit näissä pyöreissä. Mä en kyllä tiedä, mitä tästä laserista tulee. Täällä on kaikki tykkitornit räjähtänyt, että me periaatteessa vois mennä tosta läpi, jos haluaa. Ai niin muuten, mulla on termooptinen kamo edelleen mukana. Niin. Eli pääsit sillä tosta läpi vai? Mä voin kokeilla. Pääsee. Onko se hetken aikaa pois toi? Eli pystytte päästään meidät tästä, jos sä meet siihen tielle hetkeksi. Nyt se meni pois päältä. Ui vittu! Oh. Täällä on muuten valtavasti dynyä. Täällä on myrkkytynnyri, jonka mä voisin pistää siihen. Okei, se on liian raskas. Ja täällä on yksi avattava ovi, joka vie edelleen. Täällä on lisää räjäytettä. Tästä pääsis niinku eteenpäin ja tohon vasemmalle, eikö niin? Joo. Hei, mä tuon täältä noita... Enpäs tuokkaan pahus. Vitut. Mä räjäytän tossa edellä olevan. Vähän mäkin sit tuis. Saatana. On... Mitä? Mä räjäytin. Mua vähän sattuu. Niin tää on se ovi, ilmeisesti. Se oli se iso ovi, joo. Mä täällä pääsee käytävää ainakin eteenpäin. Täällä on laatikoita. Toinen pallistinen suojapuku. Ja lääkintäpakkaus. Siinä on joku... Siinä on taas tommonen... Tossa takana tommonen mikä toi on, konsoli vai sähkökaappi. Joo, haluatko, että mä ohitan ton? Joo, mä voin, mulla on niitä multituuleja, pystyks mäkin tekemään? Pystyt, mutta jos ei sulla taitoa, niin se vie monta multituulia. Mä pystyn ton tekemään yhdellä. Siinä kun sä katot sitä, niin se kertoo, että one tool tai joo. Kaksi tool. Se kertoo, että montako tuulia sä tarvitset. Mä pudotin tohon maahan yhden. Joo. Katotaas. Jopa joku ovi. Mä tohon tommosen yhden kabinetin otin musta. Dotakube. Mä voin itseasiassa antaa sulle nää kaikki loputkin multituulit, kun sulla on noin skillit paremmat. Tässäkin on joku. Jees, mä ohitin tän kaapin tästä näin. Oh! Se oli minä. Ai sä löysit täältä jotain, Flippeni löysi. Täällä on joku viesti. Joo. Login using Napoleon ja password is revolution.
McCollins ja Password is Revolution. Communication konto loginnut using Napoleon. Eli meillä on nyt noi koodit tohon noin, niin tutkaan tuolla katolla. Tää radio, mikä se nyt onkaan. Joo. Yeah. Alright. Täällä oli joku ovi vielä täällä. Täällä on kulmassa. Halutaanko me tehdä sille jotain? Joo, katsotaan ihmeessä. Katsotaan, meillä on täällä 3 TNT-pakettia vielä tota noin niinku. Mä räjäytä. Oho. Otin vähän damaa, kiitosta. Joo. Mä varotin just sen takia, että täällä on myös myrkkytynne, että noita ei kannata räjäyttää, koska sitten kaasuryhmästä tulee oikeesti nimensä verone. Ja täällä on portaat ylös. Tää on joku salakäytävä todennäköisesti. Switch. Joo. Okei, niin me päästään tähän näin pihalle. Tää on tää ovi, mitä Flippeni kokeili. Et miksei tästä pääse siihen. Tää on se, mitä Flippen kokeili. Ai jaa, no niin. Katoppas. Mä en tiedä, olisiko tätä pystynyt räjäyttämään auki. Miten mä saan noin? Ei kun pitääkö... Jaa. Eli nyt me voidaan periaatteessa kävellä tuonne katolle ja lyödä koodit sisään laitteeseen. Mut se saattaa johtaa siihen, että NSFn tyypit on vihamielisiä. En muista, miten tää menee siis. Joo. Eli... Joo, okei. Niin nyt meidän pitäis päästä mennä tonne ylös sitten. Joo. Siellä mehän voidaan sinne muina miehinä vaan kävellä. Mennään vaan. Mut se poistuminen voi olla vähän. Vähän tuli vahinkoa noista räjähdyksistä. Taas. Okei, tää on lukittu. Yksi on, että me voidaan tietysti tainnuttaa nää vartijat täällä niin kun, siitäkin saattaa tulla vihamieliseksi, jos me tainnutetaan. En tiedä. This floor is off limits. Discordista tipahti yhteys. No hetkeksi aikaa tipahdin pois Discordista, kuuluuko? Joo, kuuluu. No niin. Täällä on kanssa ovi. Mitä täältä löytyy? Katsokaa tätä, mä löysin lamin. Mistä sä semmoset löysit? Se oli tuossa pöydän avasun takana. Mhm. Tuokin yöttää. No se on semmonen perus ovenavaaja. Oi vittu. Noniin. Henks, haluaks sä... Ehkä mä oon 6-2. Kertaa 5-1. Ammo. Joo, eli se on se rynnäkkökivääri. Katos. Ots. Joo. Voin niin tähän joku... Tähänkö oli se salasana ja käyttäjä? Joo. Joo. Mikäs oli? Se löytyy tuota... Logsista. Ei Logsista vaan toi... Älkää... Goals, got the notes, onko notes, se tää? Kyllä. Joo, se on notesissa ensimmäisenä. Mä vahdin ovea lamauttimen kanssa. Mm.
Mitä? Siis oliko se nyt tuo? T. Jefferson. Ja New Revolution. M. Collins ja Revolution, joo. Kai sä pistit kapitaaleilla. Ai se on M. Collins, jaa. Nearby okay. Is actual communication console login using Napoleon and same password. Ei tuokat toiminut. Mulla, hetkinen, missä sulla Rami noi on noi? Mulla ei nimittäin näy noita Napoleon tunnusta täällä missään. Mulla on vaan, että T. Jefferson ja New Revolution. Ei, mulla ei oo Notesissa sitä. Onko se vain ainoastaan sulla? Mulla on, näin mä. Joo, se on varmaan ainoastaan sulla sitä. Okei, okay, mä. Oho. Toi. Mä voisin käyttää sitä tilanteessa. Joo. Mä oon laittanut mitä kahta vai kolme eri tota. Mikään niistä ei toimi. Okei, mä lähetän salasanan nyt. Hätäsanoma lähetetty. I'm receiving confirmation that the signal went out. You even reached Silhouette in France. Come back to the apartment and let's clear out of New York. Hang on, I heard something. Uh-oh. Ne saattaa olla. You! Stop right there! Stop right there, you criminal scum. You violated the law. What an expensive mistake you turned out to be. Serve your sentence on pay the... Frankly, I don't have the patience to wait for one of those damn kill switches to work. Uh-oh. Hey, you! Stop right there! Vamuta. I'm hit. Täällä on lisää tässä jotenkin tässä olemassa. Uh-oh. Ja mitä? Onks tätä kellään sitä nukutus? On meillä aset. Pitäis meillä. Mulla on 8 nukutustikkaa. Voidaan mennä tosiaan steltillä. On mulla joo. Joo. Voidaan mennä steltillä ja muistakaa, että ne vaatii sen lai niinku sanotaan nyt kiitettävän verran niinku tota. Okei, no yksi. Ammuin sitä nukutustikalla. Mä en tiedä, osuuko se siihen. Noin. Sain rynnäkkökiväärin. Toinen tulee. Huti. Osu siihen, mutta siinä kestää jonkin aikaa, että se vaikuttaa. Taintu. Jalat ihan punaisena. Joo. Mulla on dartit loppu. Onks flippenillä vielä? Hei, mulla on näitä palosammuttimia. Hahaha. Mulla on patoni ja palosammutin. Eli tosiaan niinku... Muistatte, että se palosammutin on sellainen kohtuullisen tehokas. Niinku, jos vaan pääsee lähelle, niin... Mm. Ammuin tässä alhaalavempaa nukutus nuolella. Joo, se on ihan hyvä. Tästähän me päästäis tietysti ulos, mutta halutaanko me mätkiä kaikki? Ei meidän tarvi. Oi mitä vittua? Joo! Ah!
Mitä vittua? Mitä vittua? Oho! I know I saw somebody. Kuolin ja päädyin ulos. Ne on muuten pihamiesiä siellä täällä. Mitä tapahtui? Sä menit ulos ja pois tasolta. En mä mennyt mihinkä. Kyllä me vaan päädyttiin toiseen. Halutaanko me mennä takaisin? Mulla jäi kaikki kamat sinne. Mulla jäi kaikki kamat tonne. Halutaanko mennä takaisin? Mitä vittua me täällä tehdään? Ei me ole lähelläkään ulko. Me oltiin sitten siinä kolmannessa kerroksessa vai monessa. Jaa, en mä tiedä. Mitä vittua? Mitä me tänne päädyttiin? Siinä on se, että jos te kuolette, kuoliko jompikumpi? Mä kuolin, joo. Okei, mä kuolin kans. Eli me päädyttiin ulos ja tämän jälkeen saatettiin vaan klitsata tänne jää. Halutaanko me mennä takaisin hakemaan kamat? No, ihan sama mulle. Mennään vaan. Mulla on vaan mitään aseita, mutta... Ei oo sitäkään. Se tulee aina. Ja tainnutin tulee. No mit? Taas kuoli. Täällä on ollut melkoinen teurastus. Mä taisin Henksin kamat vahingossa ottaa. Nyt meikäläisen kamat, mä otin sun kamat. Okei. Okay. Mä hävisin kyllä siinä vaihtokaupassa. Niin taisit hävitä joo. Siellä sisällä taitaa olla vielä mun ruumissa, siellä on tota noin... Vittu! Ilja se on useampi. Tää on se tilanne, milloin käytetään lieki hei. Odotellaan täällä sun ruumiilla. Sori, mä ammuin vähän, kun saa. Puukolla raaka tyyppi kyllä. Okei, nyt tää taitaa olla kohtuullisen puhdas. Täällä on vielä yksi. Ei ole enää. Joo, ei siis niitä tuli sinä yhdessä. Ja kaksi vielä. Saatana. Joo, nyt mä sain mun lootin takas. Okei, joo. Teurastamiseksihan tääkin meni, mutta ei se mitään. Tässä olisi tota noin niin weapon modification-äkkyräsi. Että haluaks Henksi siihen tarkkuuskiväriin. Tuossa on muuten joo, vieressä huoneessa myöskin lääkintärobotti. ehkä mä annan sulle sitten seuraavaksi, tuossa on se modi. Joo, mullahan oli tämmönen viimeksi, mutta sehän tietysti katos tota... Jos tarvii lääkintää, ai. Niin tässä on potti. Tää haluaa kypereitä asentaa. Jos haluaa kaasuttaa itsensä, niin tuossa on toi tietokoneen huone myöskin. Mä löysin Flyppenin etäisen tota noin niinku sukulaisen. Augmentation upgrade canister, mun on kaksi niitä. Pitäis periaatteessa pystyä niinku... Jos sulla on inventaariossa ne, niin auk menun kautta pitäis pystyä päivittämään. Mut mä en jostain syystä pysty. No sepä meni hyvin tosiaan. Meitä superagentteja kuolee aika tehokkaasti. Mä tein siinä hyökkäyksen sillä niin, että mä kaasutin ne kaikki tuolla sammuttimella. Joo, halon tai häkää päälle, niin ne alkoi kaikki yskimään, mut se ei ihan riittänyt. Joo. Joo. What? No augmentation canisters available. Eihän sit ole mahdollista, kyllä mulla on niitä. Augmentation canister ja augmentation upgrade canister on kaksi eri asiaa.
Augmentation kanister antaa sulle uuden kyvyn. Jaa. Ja upgrade vaan päivittää, että se vie vähemmän bioenergiaa. Okei. Okay. Jaa, no voi paska. Joo. Joo, mennään. Onks Flippenillä mikä varustetilanne? No mulla on ihan hyvä. Mä otin jonkun lootit, niin... Jees, mulla on tässä tämä lagaan ihan törkeästi. Odotetaan, että se menee ohi. Niin... Mies hyppäsi alas. Poistumme paikalta. Ja serveri perinteisesti kaatu. Nice. Joo. Mä oon ruvennut miettimään, että tää aika usein tapahtuu kerran. Siinä vaiheessa, kun me pelataan. Joo. Et niin kun... Melkein pitäisi jostain logeista katsoa, että miksi näin tapahtuu. Your brother's hurt pretty bad. Relax, him at the apartment. If he can walk, get him to come with you. I can pick you guys up in Battery Park. Se taas kaatuu. Joo, tää siis se kaatuu aina, kun mä käytän tätä komentoa. Is this kill switch real? What's it going to do to you? I'm afraid that's, classified. Manderly said you're going to die. You've got to have God clearance to know. The nanites can be programmed for exponential growth. There's a chopper that... First, I came... JC, you've done... You want... And I suppose, well... A lot of people could die... Joo, tää on se tehtävä alku. Okei, okay, nyt jos saa uudestaan, niin onko se flagannut, että me ollaan tehty se? You sure you're all right? No worse than a bad co- that they have this guy. The power, yeah. You Lebedev, okay. They would not remember. Yeah. Kun se vaan saattaa yksinkertaisesti vaan ladata uuden version tästä talosta, niin... Okei, okay, kokeilis uudestaan puhua sille. They've opened up the street behind the bar. The NSF base is on the other side of the tunnel. Okei. Okay. Se on magneettinen suojakenttä. Okei, okay. Eli me joudutaan käymään siellä uudestaan. Mitä tapahtui? Flippeni löi Baitonilla Paulia ja sit se tappoi niin Flippeni. Rupes ampuu. Miksi teit näin? Oi, että... Oho. Joku varmaan vaihtoi just tasoa. Kun... Joo, mä vaihdoin just tasoa. Kävi melkoinen säkä. Crime scene unit personnel only. Joo, kiittyy pala! Aha. Mitä me... mitä... Joo, mitä vittu? He was right here, what the hell happened? Mitä vittu? Oi. Joo, mitä? Seuraavalla kerralla te saatte mennä niin kuin tekemään tän uudestaan, niin jos... Siis... Mä ammun sen joku kerran tuolla liekin heittymällä. Joo, se kato jäi palaamaan. Jäi palaamaan. Se on liekin heitin, napalmi heitin. Minä muuten, eikö nää nyt... Nää on vihollisia, joo. Joo, ne on nyt vihollisia. Jostain kumman syystä. Somebody's there. A guy in civvies. Yeah. Suojaa. Mä laitan kans tortsaan täällä porukkaa. Oho, mä taisin kuolla. No mitä Missä se Paulin kämppä on? Se on täällä kujalla.
miksi se flyppeni edeltä. Siinähän se on. Kaverilla olisi nyt oikeet löpinät. Niin, mä en tiedä minkä takia sun piti hyökätä sen kimppuun, että nyt se on mun pyörä perässä, että... Toivottavasti että tykkäätte te saman tehtävän tehdä kolmannen kerran peräkkäin. Mulla kaatu peli. Joo. Tää on niinku tehtävänantaja, että ei niinku sais periaatteessa niinku... Ammu säkkiä! No siis se on periaatteessa kuolematon, niin... Your buddy Chad should have received the signal. Come on, UNAT goes after both of us. Good. He'll be able to get his people to their base in the Paris catacombs. Did you find the records we collected on that weasel, Walton Simons? I have a question about Simons. The instant I sent the signal, he ordered the troopers to hunt us down. Why does FEMA have authority over UNATCO? I thought FEMA was a domestic agency for flood relief and that sort of thing. His authority doesn't come from FEMA. He's part of a secret organization, Majestic 12. We don't know much more than the name. They plan to use FEMA as part of a scheme to shut down the U.S. government. Agent J.C. Denton. Uh-oh. Please put down your weapons and step into the hallway. Uh-oh. UNATCO! Come on, out the window. We'll meet Jock in Battery Park. I can't manage the climb. You go ahead. The code to the gate they installed at the subway station is 6282. I can't just leave you here. Don't be a fool. Run! Jäädäänkö puolustamaan Paulia? Joo, mulle sitten on mitään luoteja, että... No, se on sun valinta. Ja mitä on väärä vaan puolesta. Mulla on yksi kappale lameja. Flyppään haluatko sä liekin heittimä? Ihan sama. NSF on... Mä tiputasin tähän käytävään. Mitä? Ja nyt crashas. What is happening? Nyt crashas tosiaan. Niin, eikö me nyt sovittu, että keskustelujen aikana ei aleta hakkaamaan niinku NPC:tä? Kuka semmoista teki? No, sä taisit Paulia lyödä pari kertaa patukalla päähän. Se oli keskustelun jälkeen. Joo, mut silti se on... Se on... Tän saa rikki helposti. Sanotaan nyt niin. Se questi oli tota noin niin... pukannu. Joo, mutta se voi pukata vielä enemmän. Jees. No,
Never should have transferred. Mä käytän konsolikommentteja. Noin, lataan takaisin Hellskitse, niin nyt me ollaan tän tehtävän alussa taas kerran. Joo. Mä nyt speedrunnaan tätä vähän eteenpäin. Paikka. Se voisi olla semmonen idea. Käydin Paulia katsomassa. Vaihdan taas tason. Mä kerron sitten, kun on turvallista esimerkiksi niinku liittyä. Joo, eli tuossa tulee tuommoinen mättö noita agentteja vastaan. Se on semmoinen vissi juttu. I thought they were ship. Jees, mä menen tonne nyt sinne satelliittilautaselle. You'll need to send the signal from the satellite dish on the top of the warehouse. If you're unable to hack the computers up there, you'll need the instructions and account information Lebedev sent me. One of our agents who tried to send the signal but got run off left the data cube in a secret area below the garage. Look for a hatch under some boxes. A computer on the third floor can unlock the hatch. No joo, jos tekee mieleen. Nää nyt pienet kuolemiset on tähän mennessä haitannut. You're not clear to be up here, agent. Testailen tässä näin, että kyllä tätä alas pääsee. Pikkasen vaan tulee ehkä pipiä tossa kun tipahtaa alas, niin. Mutta ei siinä muuta toi. Crime scene unit personnel only. Hetkinen menee tässä hakkeroinnissa. Joo, kun tässä on, siis tossa on kaksi vaihtoehtoa, joko jää puolustamaan sitä paavalia, tai sitten niin kuin lähtee tosiaan niin heti hanemaan. Jos se selviää hengissä, niin se on niinku se muuttaa taas juonta. Alright. Et niin. Tää muuttaa siis se vaikuttaa tota noin niinku tarinaan. Siltä voi kuulla juttuja myöhemmin sitten. Mä voin tässä välissä varmaan vaikka pyykit laittamassa. Niin siinä menee puoli tuntia vai? Ei siinä mene kuin tässä menee 5 minuuttia. Tässä menee 5 minuuttia. I'm receiving confirmation that the signal went out. You even reached Silhouette in France.
Siis menee Flo kauemmas. Niin kuin mä sanoin äsken, niin 5 minuuttia. What the hell? Hold it. Denton. Stop engaging the enemy. Mä kuolin. No, me vattaan pyytä. We have movement. What the hell? He gets away, Mandarin's gonna have our ass. Stop right there! Stop right there, criminal scum, no niin. You violated the law. Joo. Stand where I can see you. But I'm paying with your blood. Alright. Tänne voi pikkuhiljaa liittyä nyt mukaan. Joo, ei tässä hirveän kauan mennyt, kun vaan juoksi tänne läpi. Tavataan kujalla ja... Tarkkuuskivääri. Mä oon tässä tosiaan niinku kujalla tällä hetkellä. Joo, mä oon täällä kans tässä kulmassa. Mitäs sulta puuttuu? Mä sain itse asiassa tota koodeilla itselleni kaikki tarvittavat. Noniin. Kivääri ei mulla ollut, niin sä voit ottaa sen pois. Joo, mulla. Kyppenin kasa. Ne on vähän ikäviä noi Men in Blackit, jos niinku ei ole tässä pelissä niinku mitään tota noin niinku aseita tai edespäin. Niitä on vähän ikävä pistoolle lähtee. Joka takia tuossa on myös se tilan mahdollisuus, että voi vaan niinku poistua paikalla. Yep. Spawnasitko sä kiistä? Joo. Kissa.
yritän spawnata granaatin. Joo, ei lentänyt mihinkään. Oi, oi. Joo, kissoja voi kyllä. Ei taida tulla ongelmaa siitä, että niitä spawnaa. Ei varmaan. Periaatteessa tehdä, jos flippeni olisi penissä, niin joskus voisi tehdä källin silleen, että niinku spavnaa huoneeseen, missä on niinku vaan lapsia. Niin, mikä on täynnä lapsia. Tai kissoja. Nee. Ja lameja seinässä sitten. Et, jos se ikkuu, niin... Kaboom. Se tuon Weapon modin muuten. Sitten niin kun, mulla on tossa yksi lamme, että niin kun se periaatteessa voisi pistää niin kun ulko-oven viereen, että kun ne tulee sisään, niin kaboom. Mm. EMP-granaattikin voisi olla ehkä jees. Okei, kyllä näitä kissoja voi spawnata. Joskus vuonna 2000 tää on saattanut olla vähän ehkä raskasta, jos on monta aktoria, mutta nykyään niin on vähän ehkä enemmän muistia. Niin. Mm. Out.
Nää limsatöökit on aika mielenkiintoista, kun näyttäisi olevan niinku auki. Mut silti näistä saa pikkasen helttiä. Mä en tiedä, että onko tää niin kyborgin tyyppi, että tää vaan pistää niinku tommosen alumiinitölkin suuhun ja crunchista. Mm. Niin, saa siitä jotain. Mikäs tilanne? Me spawnataan kissoja täällä. Me ollaan tässä kujalla, täällä on mukana. Kissoja. Joo, me vähän testattiin. Siis tykkääks ne siitä, kehrääks ne, kun sä lyöt niitä pampulla tai jotain. Tässä on hei, sulla on muuten kasatavara. Vittu, voisko tavara luota kissat? Mä oon kävellyt tyyliin. Onko tässä jotain, mitä tarvii vielä? Jees, mä näin Paulin luokse. Valmis. Joo. Miten sisään? Niin mulla oli idea, että mä pistän tohon sisääntulolle lamin, niin kun he räjäyttää ne agentit, niin kun ne tulee. Nice. Joo, älkää rynnäkkö sisään. Räjäytin itse oven. Tämä on syvältä. Se täytyy just oikein pistää. No okei, okay, EMP-granaatin pistin tuohon. Nyt voi tulla puhumaan ton kanssa. Your buddy Chad should have received the signal. Come on, UNAT goes after both of us. Good. He'll be able to get his people to their base in the Paris catacombs. Did you find the records we collected on that weasel, Walton Simons? I have a question about Simons. The instant I sent the signal, he ordered the troopers to hunt us down. Why does FEMA have authority over UNATCO? I thought FEMA was a domestic agency for flood relief and that sort of thing. His authority doesn't come from FEMA. He's part of a secret organization, Majestic 12. Majestic 12. We don't know much more than the name. They plan to use FEMA as part of a scheme to shut down the US government. Agent J.C. Denton, please put down your weapons and step into the hallway. UNATCO! Come on, out the window. We'll meet Jock in Battery Park. I can't manage the climb. You go ahead. The code to the gate they installed at the subway station is 6282. I can't just leave you here. Open up! Don't be a fool. Run! Mitä tapahtui? Me sä jouduttiin kiinni. Oho! What? Kuuliko Dentoni? Joo, se Pauli kuoli ja tota noin niinkun... What? Damn! Kato navaa ne osaa. Mä äsken kattoi. You're early. I've got at least 20 hours left. I was hoping the kill switch would have started. I don't feel anything. You won't be able to hide it for long. What have you done with Paul? Uh-oh. Same as anything that malfunctions. Same as you. Did anybody else hear something? Olemme vankilassa. No vittu. I need you to escape. I can cut power to the door only a few seconds without being detected. Okei, okay, valmiina poistumaan tänne.
He's here somewhere. Let's go. He's still in the area. Did anybody else hear something? What the fuck is happening? Aim for the head. Hey, se huomas. Mitä tapa? Hyppy, niin mä päästän sun pihalle. Joo. Tykkitorni, apua! Ehti painaa tosiaan hälytysnappia ennen kuin mä pystyin tekemään asialta mitään. Odotan vaan, että hälytys menee pois. Esimerkiksi. Oh. Ah, mä sain no nyt sen. Joo, nyt näyttää siltä. Päästäänkö täältä NSF-vanki pois? Deten 0489. Detention kill server resetty 4679. 4679. Kamera tossa. Joo. Oi. You're the spy they caught, right? I never worked for the NSF, but my brother did. I think he was captured too. You're definitely not the only prisoner. I heard noises down the hall. Good. Maybe I can find him. Let's get out of here. I smuggled in a knife and a medkit too. You look like you could use some first aid. Yeah, I'll take the medkit. What do you say? I think we can make it. Okay. Tää kysyy, että sure, that we can make it. Sure, come on. I'd rather that you wait here. Just slip out. I handle the guards. Raivataanko tälle kaverille tie eka ennen kuin se... Jos se nyt lähtee, niin se todennäköisesti ammutaan tai jotain. Joo, vaikka. I'd rather that you wait here. Let me know when the coast is clear. Tuo täytyy muistaa sitten tulla ilmoittaa, että... Make a run for it. Okei, sitten se oli se koodi oli... Mitäs mä sanoin äsken? 4679. Täällä on muuten lääkintärobotti. Ja tuolla voi parantaa itsensä. Jaa, okei. Okay. Täällä löytyy ainakin puukko tosta noin niin kuin kabinetin päältä. Se on kamera tuolla kulman takana. Tähdytyksen mennä. Okei, tää on henksi, missä olis flippeni jo. Miten tää hiilaus tapahtuu tossa? Siinä on nappi, että hiiloo. Oikeeta hiiren nappia, että siihen tulee menuja oikeassa alalaidassa hiiloo. Ah, mulla ei oo semmoista vaihtoehtoa. Recharging. Päästyksä siitä, niin mä katon sitä robottia, että onko se... Nyt. Piti ottaa, että se lataa vaan. Joo, näköjään joo. Eli joo, meidän täytyy hiippaa täältä ulos. Se menee täältä näin. Pöydän takaa. Joo. I'll keep my eyes peeled. Älyttää. Annetaan sen hälytyksen mennä pois tosiaan. Watch yourself, this one's some kind of mech. Mä sain rynnäkkökivääri. Transmitting the floor plan. All of your equipment has been stored in the armory to the south. Paul Denton is alive in the laboratory to the north, but has a damaged building. Pääsin ohi. You must inform him of the escape. Tracer Tong will require his data vault in order to activate the kill switch. Joo. Haluaks henksi rynnäkkökiväri?
Joo. Olemme. Jees. Eli se oli pohjoisessa meidän veli. Jonkinlaisessa labrassa. Toi on etelässä. Käytävä menee. Joo. Haluaks Flippeni johtaa vaikka? Ihan sama. Joo. Mä oon pelannut tän aikaisemminkin. Se on edessä vartija. Tuossa on niinku noitten lasi-ikkunan takana. Joo. Oikealla kettää. Täältä olla partio vai partio? Täällä on käytävä kanssa. Joo, mulla on toinen toi... Tää saattaa mennä labraan tietysti. Mulla on tämmönen häkäsammuti. Partia tuolla oikealla. Pitäydytään tänne käytävä. Täällä on tohtori juoksee takilla. My goodness! Mr. Denton, did you escape? Yeah. How do you know who I am? I'm a prisoner too. And I say you're... Mitä? Näin käy, kun mennään keskustelusta. Koiria! Oh shit. Mä sain automaattihaulikon. Luuttaa aseita itsellesi. Yes. Joo, siis vartija näki meidät, kun me keskusteltiin. Joo, se tohtori vaan... Takana. Takana! Menin back. Ei muuta puukot vaan heiluma. Jotain. Joo, kyllä. Kyllä, puukojunkarit menossa. How are we supposed to reconfigure an entire immune system if we're constantly reinventing basic recombination technology? Mä olen siinä paikassa, missä mä kuolin. Juoksin tänne. I'll tell you what's worse. The raptor chickens from Hong Kong. I've never seen a more perfect example of gonzo science. No niin, nyt se kanssa varmaan voi jutella. Vähän raivattiin. Tässä oli tämmönen pieni muotoinen massamurha taas. Someone will make a nice midnight snack for one of... Keep us out of this. We don't want any trouble. Se ei oikein tykännyt siitä, että sitä ammuttiin. I'm in the middle of something. I said I'm not getting involved. Don't make me call the guards. Don't make me call the guards. Hei, täältä pääsee hyppäämään jonnekin. Täältä löytyy kaasukranaatti. Tästä melkein pääsis hyppäämään jonkin. Tarvis vaan yhden laatikon. Päältä pitäis mä voin antaa täältä. Tuota tää Meninpeläk ollaan etelässä. Näin huoneen niinku. Mitä tää... mistä tää näkymättömiä jotenkin? Okei. Okay. Tää nyt jotenkin on näkymättömiäks. Tää olis tästä jotain kreidi. Joo. Joo. Me nähdään sut kyllä ihan hyvin. Oho. Bogey! That's the one. Okay, drop him. Mitä? Joku näki jossain jo. Joo. Ne räjähtää kuolassa. Aa, okei. Okay. Aa, okei. Okay. Mikä me elukka täällä on? Täällä on joku dinosaurus.
Joo. Tässä on kameran edessä on myös lääkintädroidi, jos haluaa. Hyvä kun tulit selkään muuten. Mulla loppuu kudit just sopivasti. Täällä on augmentaatiokanisteri myöskin. Medkitti löytyy. Tää on tietoa, mihin voi murtautua. Pauli ei ole vielä näkynyt. Kriisel. Mä pystyn vapauttamaan nämä kriiselit. Mä ehdotan, ette tee sitä. Sitten meidän elämä muuttuu huomattavasti epämiellyttävämmäksi. Joo. Missä se kamera on? Tuossa noin suoraan edessä. Joo. Tossa. Medical R&D. Jos käyttävää jatkaa eteenpäin, olisikohan siellä se Pauli vangittuna. Joo, mennään vaan katsomaan. Joo. Tää loppuu ainakin kudin. Okei, lisää vartijoita jossain. Missä te? Tulla eteenpäin siitä missä me parkourattiin. Jees, mä sain pistoolit. Mitä? Täällä on joku... Kerro vaan. Mä tappelin täällä joku vittu vihreä limamieskan kanssa. Joo, Kriiselin kanssa. Vittu, mä en näe mitään, kun se... Ei vittu, mä en näe mitään mitään. Kuolen nyt, jes, mä tapoin sen. Missä sä oot? Missä oot? Menikö sä... Täällä on vettä, mä oon jossain täällä... Jossain alhaalla ja... Sä menit siis viemäriin. Tosin Ballistic Armorista. Kannattaa tutkia. Mä hiilaan itteni. Henksinkin kannattaa hiilata. No. Löytyykö muuten koneelta tota koodia tonne tohon noin augmentaatiokanisteriin? Ei, siinä oli vaan tota tylsää. Kriiselin vapauttaminen. Ha, itsemurhan nappi. No niin, cage release. Joo, ei. Mitähän tästä tapahtuu? Joo, varmaan sama asia. Mä voisin sanoa, jatketaanko eteenpäin vai? Ei se hakkaamalla merkki. Tuossa on terveyttä, jos haluaa. Mutta joo, käytävää eteenpäin. Medical R&D. Älä! Please! Mitä sä teet? Missä sä oot? Yes, nyt. Noniin. Noin. Kyllä sitä joutuu odottamaan. Latautuva. We don't want any trouble with the troops. Täällä on mikä se siitteen. Mikä tuo on? Hyvänen aika. Kato, niitä on kaksi. Löytyi koiratarha. No huhu. Sihteeri on vihamielinen. Se pitää lamauttaa. Löysin lamauttimen siltä. Häksätään sitä sen. Kone. Täällä ei oo mitään. Se on poistanut kaikki sähköpostinsa. Varmaan ihan fiksu. Vartija edessä! Yes. Meinas painaa tuota hälytysnappia, niin hyvä, että saatiin molemmat. Niin, hei, täällä on vapautusnappi! Tai tää nappi, joka tekee jotain. Halutaanko painaa tätä? Joo, paina. Okei, painetaan. Se on vaan sove. Okei, se on... Oh shit.
Nyt siellä on käytävässä yksi kappale noita otuksia. Syökö se noin tiedemies? Mit? Jaa. Tiedemies pisti hälytyksen. No totta kai. Siellä on monsteri käytävässä. Katso, se syö tota ruumista tossa. Joo. Kiva. Nice. Tässä on muuten turvallisuuspääte. Onks Henksi huomannut tää? Katos. Kamera 1. Turret status, allies. Enemies. Kaikki vois pistää pois. Everything. No, jos sä haluat tehdä massamurhan, niin siitä vaan. Mut siis sä ampuu meitä. Laitetaan bypassed. Joo. Ovenkin voi aukasta. No joo, jos mä tän jätän tolleen. Yks tommonen peto varmaan riittää. Flippin on taas jossa. Täällä nyt ei ollut ihan sellainen paikka, kun mä ajattelin, että peittoni löytyy. Okei, löytyy salasana. Se katsoo mua. Mä en tiedä, pitikö tästä mennä ohi, niin vittain me päästettiin sen monsteri tonne toiseen. Noo, mennään sitä. Hiivitää. Okei, se on tossa toisen päässä. Katso, oh shit! Kattoo. Se, ehkä se ei oo enää nälkä. Täällä on... Lää. Vittu, äkkiä pois. Pauli löytyi. Jopa sitä nappia. Noin. Turvahuone. Pauli löytyi sentään. Ja se on vielä elossa. Ajaa. Täällä näin. Siinä puhua sille. Se joskus puhui viimeksi. Find your brother and access information. Joo. The tracer. Mä en pysty puhumaan. Pitääks muun mennä sille? Joo. Ei. Okei, note tuli. Subject shows a number of departure from nominal baseline's physiology. Paul. Oni. Are you alright? Nyt tuli. What are they doing to you? I'm like the Russian researcher who contracted his own virus. They want to study the way I die. I hate to interfere with science, but we don't have much time to get you to Tracer Tong. You go first. I'll slip out on my own. You sure? Just take care of yourself, and do me a favor. Check in with Alex when you reach UNATCO level 3. Some of those guys are on our side. All right, but you better make it. By the way, be on the lookout for Anna. She came by the cell block. Anna. There's something you should know about mechs. They have kill switches too. Only theirs are instantaneous. Interesting. I guess mechs have us beat on one count. A kill phrase, they call it. The NSF learned that Anna's is stored in two pieces on two separate UNATCO computers, with the login Demiurge and password Archon. But I never managed to find it. Thanks for the tip. I have some business to take care of in Manhattan. See you in Hong Kong. Okay, Eli. Me voidaan löytää kill switchi tolle Annalle. Please leave the facility. At least one of you must survive. The code to the exit door is 1125. 1125 ulko ole. Hieno homma. Haluatteko herättää tällä pahennusta vai poistutaanko tästä tukikohdasta? No mä puukotin yhden hoitajan tuolla jo käytävässä. Että... No, se on ihan normaalia. Mennään tästä luukusta vaan, jos täältä pääsee johonkin. Katsotaan. Varmaan joo. Oi, jännää.
No yksi lipallinen pistoolin kuteja. It's locked. Eikö niitä hetkinen. Joo, tää tulee tähän tähän tilaan. Joo. Mites nää nokii? Lockpick ei nyt. Mulla on lockpick. Joo, niin, me päästään ulos. Se olisi... Me tultiin tähän näin. Päästettiin se monsteri. Mm, niin joo. Palataanko päälle? Mitä? Se on täällä. Se on täällä, niin niin. Täällä on kaksi. Vai? Niin. Joo. Kai. Ei kun se, joo, no niin, jes. Joo, ei mitään. Joo, se tuossa puolella. Medical R&D. Meidän kuolleet ruumiit ja sitten tää päähuone. Tuossa voi olla jotain mielenkiintoista tuossa Command Centerissä. Kuka haluaa ottaa johdon? Tai kuka ottaa kärkipaikan? Käytännössä vaan niinku kärkimiestä turvataan. Mä voin ottaa kärkipaikan. Okei, kuulostaa hyvältä. Joku tohtorismies siellä on, mutta... Joo. Ja ketään muuta on. Mitä? Täällä on joku kuiskas oven takana jotain, että wait for them to move again. Joo. Täällä on turvallisuuspääte kans sisällä. Löysin kans itteni rynnäkkökiväri. Tuossa on... Mulla ei vielä ampuma-asetta. Okei. Okay. Mulla on peittoni ja puukko. Ja konekiväri, että se on yksi luoti. Yksi luoti. Eli sä tarvit vaan luoteja. No niitäkin voi ottaa, joo. Tossa on luoteja pöydän. Noni. Kas niin. Ajatellaan, että mitä hakkeri saa aikaiseksi. Tässä heksiä hakkaa. Eipä täällä oikeastaan muuta kuin kameroita ollut. Don't make me call the guards! Terät aatteet. Okei. Selvä. Eliskäs. Oliko se tää se ulko-ovi sitten vai täällä tässä? Vahva ehkä. Someone's there. I can hear you. Mikä se oli? 1-1-2-5? Nope. 1-2-5. Just nerves, I guess. That's him. God! Mulla on kuusi tainnutustikkaa. Ja se kaveri ampuu muuhun pari. Mulla on myös kaksi kaasukranaattia. Onks jompikumpi kiinnostunut niistä? Joo. No. Kyllä mä voin. Ihan sama. Mä tiputan tossa noin. Mä käytän vähän isompia kaasukranaatteja. Tai noita... sammuttimia. Jaha. Tässä on vain. Level change. Joo. Engaging the enemy. Okay, ihan mielisiä heti ulkona. Tulevat sisään. Please exit to the helipad. Potential encounters include Jaime Reyes, Sam Carter, Alex Jacobson, Joseph Manderly, and Anna Navarro. Kematin ammuksia tuolta. Muistatteko tämän paikan? Joo. Joo. Niin pääsemme tappamaan pomo. Joo, nyt on vaihe, että nyt saa tappaa pomon.
Yes. Saat lihan luvan kanssa siis. Kyllä, kyllä. Yes. Muistakaa, että kaikkia täällä ei tarvinnut tappaa, kun täällä on meidän kavereitakin. Tässä on tohtori. Se oli ihan hyvä tyyppi se tohtori. Sanoo hän jättää pampuneesi. JC, you escaped? Is that what lockdown's about? I forgot to give Manderly my resignation. I heard they killed Paul. MIB's raided the apartment, but he's alive. He's going to slip out on his own. Manderly's a snake. He told me they were going to leave your brother alone. What can I do to help? Okay, tässä on kaksi vaihtoehtoa. I'm going over to the resistance. Why don't you join me? We could meet up in Hong Kong. Tai stay here, I could use ally inside UNATCO. Kumpi teistä on fiksumpi ratkaisu? Varmaan se stay inside. Okei. Okay. Stay here. I could use an ally inside UNATCO. Good idea. I can keep you informed. Do that, but be careful. Meillä on insideri täällä. Joo. I will. By the way, the lab finally sent the augmentation canister I ordered. The one on the counter? Can your bots do the installation? Yeah, it was going to be a welcome aboard present. Guess it will have to be a retirement gift. Niin, kupi haluaa kyberiä. Lyppeni saa. Ota kyllä, niin joo. Sä et ikinä saa mitään, nyt sä saat kyberiä. He's way too fast. Sä voit asentaa, mä suojaan tota oveen sitä aikaa. Miten se tapahtuukaan? Otat sen, pistät inventaarioon, menet ton lääkintäpotin luokse ja se antaa sulle vaihtoehtoja. Available augmentations. Regeneration, energy shield. Muista valita vain jomman kumman. Kyllä, regeneraatio on aika. Movement, sir, movement! Okei. Ja toi on niinku energiasieltoon, että se niinku se ottaa vähemmän damagea. Joo. Niin sun mielestä se on huono toi energy shield vai? Mä sanoisin, että aina toi niinku regeneraatio on paras. Jos sä saat osumapisteet kasvaa pelissä, niin onhan se parempi. Mitä tykkäs no hiilata joo, vähän? Se. Alright, alright. Mä niinku tässä näin kyllä. I know I saw somebody. Yes. Tää sekoilee, että tota NPC:t. Sekoile muuten hirveen kavainen. Voi luuta tätä, jos halutaan. Mun täytyy ainakin niinku täällä on General Carter. Armorer. We've been through that, soldier. Just Carter. I've discovered some things about UNATCO. I'm unlocking the armory. I don't want to know where you're going. Just load up. Walton Simons, the head of FEMA. I said load up. I don't want to hear about it. I'm going over to the rebels. You should join me. Let's get one thing straight. We've got our share of crooked bureaucrats, fact. But this is still UNATCO, and by and large, the people in this building are 24-karat gold. What good's an honest soldier if he can be ordered to behave like a terrorist? The only way to save the agency is for the good people to stay. That's how I see it. Load up. You've still got to break out of HQ. Vaimennettu pistooli pöydällä. Oi oi! Miss? Tossa on. Oi oi oi! Some say concentrated power leads to abuse. But I believe if an institution has a solid foundation, it can survive the narrow aspirations of the people it employs. Jos sillä voi lukita ja... We'll get this place back on track. Mä sattuukin olemaan nimittäin pistooli täysissä. Noniin. Tulee upgrade.
Joo, joka menee. Kyllä. Täällä on weapon modification range ja recoil. Haluaako henksinää? Joo. Kohta ton bioenergi. Miisasti sä ennen muuten pelaa. No, mennään. Tää tehtävä loppuun. Joo, meidän pitää vaan paita täältä, niin... Se on täällä on weapon modificationit. Kaksi kappaletta. Joo, mä tiputin ne siihen. Tarvitteko te 10 millistä ammusta? Voihan mä ottaa, jos sä tarvit. Jaetaan nyt semmosen pistoolin. Parempi pistooli. Eiks tää vaadi 10 millistä? Joo, se on sama. Se syö sama. We'll get this place back on track. Salamurilaaja nyt. Yes. Mun täytyy mennä minuutin we'll päästä this place back on track. Joo. Käydään ton meidän Jacobsonin luona varmaan juttelemassa. Ai niin, tässä on näette meidän Anna Navare ja sen Gunther Hermannin niin toimisto. Mehän voidaan nyt sotkea se, eikö? Joo, mä lataan sen koneen täyteen pornoa. Ei tehty se tykkää siitä. Decrypt agent and never kill a phrase. Oi. Awaiting kill phrase not available, awaiting installation. At never mä... No joo, siis mä nyt dekryptasin ainakin. Lokkasitko sä sisään tuolla vihjeellä, mitä meille annettiin? I'll be back. Mä menin vaan hakkeroiduin vaan sisään. Joo. Varmaan ehkä pomon koneelle hakkeroitua tai jotain muuta vastaavaa. Katsotaas muuten vankila. Normaali vankila. Täällä on yksi vartija. Help! Engaging the enemy. Ouch. Se laittoi muhun johonkin jonkun dartin tai jonkun. Ja halvat kännit. Okei, täällä on yhtään vankeenilla. Kaikki tyypit on salaisessa vankilassa. Okei. Sä voit lootata siinä, joo. Joo, Jacobsonin luona vois käydä tietysti. Onks sä päässyt vielä Gepkania testaamaan? Onks tää niinku raketinheiti? Se on raketinheiti, siinä on lukittuvat raketit. Okei. Pidät vaan kohdallaan, niin se lukittuu, se on taas sitten äänimerkki. Jees, mennään tonne Jacobsonin luokse. Se oli tässä niinku medikaalin vieressä. Sehän on ihan hyvä tyyppi. Otan multituulin mukaan. Sä voit puhua sille. JC, I've been watching you through your info link. A harrowing escape. Thanks for tuning in. You're gonna need a key to get out of UNATCO. We're under lockdown. I'd give it to you, but I don't know. Anna's on patrol. If she found out... I'll take care of Anna. I think I have to play it safe. If you can get rid of her, I'll give you the key and maybe I can escape myself. Otherwise, I'm gonna keep my head down. All right. Tosi me tiedetään se tunnus jo ulos, että... Otetaan Anna Navare pois taas hoidella. Joo. Tuossa on muuten tietokone, jos haluat hakkeroitua.
tämmönen yllättävä välietappi, että jouduttiin salaiseen vankilaan tuossa välissä. Tää tulisi normaalisti pelijuonessa yhdessä kohtaa, mutta niin se voi tässä tulla, jos me jäädään kiinni tuossa noin Paulin pelastamisessa. Sillä voi avata myös ovia. Niin Capecanilla vai? Joo, kyllä. Sen takia mä tykkään näistä. Kaikki nää tämmöset räjähtävät on. Yläkerrassa on muuten varmaan vartijoita. Stand where I can see you. Okei, siellä vessassa on joku Unatkon sotilas. Mä voisin kaasuttaa se. There's one. Yeah! Ah! Be back! Tarvitsä ammuksia? Joo, varmaan. Vessassa oli tyyppi. Oli varmaan just vedemässä. Hold it! Mua ammutaan selkään. Kiitos. Mä käyn en viittinyt ihan singolla 3 metrin päästä. Singolla 3 metrin päästä, niin se olisi ollut mahdollista. Mä käyn tohtoribotin luona. Noin. Noukkimassa rynnäkkökiväärin kuulat selästä. Yläkerrassa saattaa tulla vastarinta. Kostoks mä juon näitten ne vesi tota noin watercoolerin tyhjäksi. Joo, siitä saa hiiliä aina yhden pisteen kerralla. Mä saan nollaa. Tosi mä oon täydessä, joten ehkä se... It's out of water. Mä join 5 litraa vettä just tässä. Se on ihan hyvä. Sä olet typorki. Sä pystyt tekemään sen. Aika kova. Aika kova. 5 litraa vettä. Täällä on ollut ruumiita vaan ilmestynyt. Ne vaan nukkuu. Nyt me voidaan kerrankin olla naisten vessassa ilman, että joku valittaa. Katsokaa, mä jätän istuimen yläasentoon, noin. Vähän me ollaan niinku anarkisteja. Aika pahiksi. Joo, mä siirrän kaikki ruukkukasvit tonne naisten vessa. Okei, Flippeni tuli takas. Onko se pomo vielä täällä jossa? On se yläkerrassa. Siellä saattaa tulla niinku vastustusta. Sulla on niitä kaasukranaatteja. Joo. Niin. Mennään vaan. Flippeni tais haluta sen kanssa jotain välejä selvitellä. Oliko jo liekiheitintä? Ei ole. Vartijat otti sen pois. Kuulemma rikkoo vankilan sääntöjä. No mitä vittua? Menen sinne sisään saatan. Mä pamputan. Mandalay, it's JC. How could you betray the coalition? Sain muuten automaattishotkani. No niin. Sinne. Mitä? You'll be much happier at the Library of Congress. I can't control a man's mind. You aren't a commander, Manderley. We hoped you'd give UNATCO an urbane diplomatic face, that's all. We screwed up our priorities. I refuse to be pushed into some obscure bureaucratic cubbyhole. Actually, I doubt you'll get the chance. Look around. Your star pupil has come back to teach a lesson to his old instructor. JC! I never had time to take the oath of service to the Coalition. How about this one?
I swear not to rest until UNATCO is free of you and the other crooked bureaucrats who've perverted its mission. Big words for a rookie. The only problem is that I've notified Agent Navarra of your escape. Trust me, she'll make sure you don't leave the facility alive. You can't run, Denton. Even if you escape, your kill switch is counting down. You'll be dead in 23 hours. Another $50 billion down the drain. We'll see about that. No niin. No niin. No, että. Nytkö me rankaisemme tätä herraa sitten? Ole hyvä. You, Denton, sure hung us out to dry. You won't recognize UNATCO in a few weeks. Simons will turn it into his own private army. I had struck a very careful balance between Washington and the public interest. It may never again be possible. Go on, make your getaway. Pystyykö sitä? Kyllä se voi tappaa. Olin valmiina kaasuttamaan. Nääs. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Voidaan mä ampua sitä Gepkanillakin 20. Nyt se meni rikki. Sä rikoit sen. Mitä vittua? Palottelusurma. Palottelusurma. Olis toi mun puukoiskuista? Kyllä. Joo. Mä käytän pomon vessaa, niin jos henkset vaikka hakkeroituu koneelle sillä aikaa. Mä oikeesti palottelin sen. Joo. Joo, mitä? Decrypt agentna Anavarre killphrase. Joo, part 1 of 2 decrypted. Flatlander. Okei. Okay. Flatlander woman. Eli meillä on se kill phrase. Siinä oli 1/2, et se. Toinen. Eikö Gunther Hermannin tää löytynyt Hermannin koneelta? Mä olin niinku näkevinä, niin joo, et siinä olisi ollut jotain. Niin, kyllä. Mun mielestä meillä on nyt molemmat. Okei. Okay. Taas tää paikka. Ei teillä ois lockpickejä. Mulla on... Ei oo. Okei, mä saan tän yhdellä lockpickillä auki tän kaapin täällä. Täällä nimittäin löytyy muun muassa sabot-ammooja. Kiitos. Ja plasmaklippi. What? Okei, okay, selvä. Hei, tää on... Katoppas. Kokeillaanpa tätä mun stealth-pistoolia. Ihan hyvä. Nice. Oi. Mä hoittelen ton sihteeri. Mitä? Puhuu suomeen. Se puhuu suomeen. Kuulostaa ihan pääministerille. Tai jotain viroota. Joo. Pankkiautomaatti, jos haluatte koodeja. Jos sieltä saa noita... Tää on unconscious, mut se ei voi olla unconscious, se pitää olla dead. Mä yritän ottaa näitä elävänä, mut... Joskus se on vaan vaikeeta tämmöisessä ryhmässä. Toinen hakkero ja toinen tekee palottelun surmia. Aha! Se on uusi harrastus. Se tekee tätä ruumiista niinkin noita. Ei oo kato mitään todistusjälkiä. Ei, itse asiassa tosta tulee hyvin paljon jälkiä. Okei, mihin me sitten?
I will have to kill you myself. Uh-oh. Take your best shot, Flatlander woman. How did you know? Eiks me tapettu tää? Hyvä, että se killtreissi oli tiedossa. Eiks me tapettu tää aikaisemmin? Joo, mut se ei jostain syystä tallentunut. Tai sitten tää, me mentiin niin rankasti niin ohi tästä näin niin kun, miten tää oli suunniteltu, koska me hävittiin toi Paulin pelastusoperaatio, niin se, se sen takia vaan. Mut sen pitäis niin kun, tosiaan niin kun, jos se kuolee, niin se kuolee. Okei. Okay. Joo. Gunther Hermanni olisi tullut tässä vaiheessa vastaan tai jotain. Tee se mitään! Hei! Ajattele positiivisesti. Sä pääsit tappomaan sen nyt 2 kertaa. Vai oliko se Henksi, joka sen tappoi? No joo, ihan sama. En mä tehnyt mitään. Mä vaan rekryppasin jotain. Jees, me päästään varmaan pakoon. Ehkä. Okei, mites me lähdetään ulos? Tää jotenkin bugan. Okei, me mennään, siis Jacobson sanoi, että se antaa meille koodit ulos, jos niin kun tapetaan Anna Navarre. Niin tarvii vaan mennä alas ja kertoo Jacobsonille, että se asia on hoidossa. Niin okei. Okay. Tuossa Flippenin taululla oltiin. Alex Jacobson. Hei, haluatko sä You gave Anna exactly what she deserved. I've sat here and watched her kill dozens of suspects. Now I'm not so worried about sticking out my neck to give you this key. I think you've already stuck out your neck, Daedalus. What are you talking about? You haven't been contacting me under an alias? The link went down. At first, I thought they'd executed you. Who else has access? Somebody cut the power to detention. I installed UNATCO security myself. It's unbeatable. You're starting to scare me. Not as much as you're scaring me. Who's Daedalus, and why does he want to rescue me? A better hacker than I. A trick like that? Well, it crossed my mind, I have to admit. I'm pretty disgusted with the agency right now, but I would have been caught. You wouldn't want to take that chance. No, but I can't just sit back and watch. You sound sincere. Maybe you should quit UNATCO. And do what? You can track me down in Hong Kong. I'm going to contact Tracer Tong and help the resistance. I might do that. Sure, I'll think about it. And I'm going to check into this mystery hacker. Kuka on mysteerihakkeri? Se on meidän veli. Se kusettaa meitä. Snowdenin siellä laittelee. Meidän veli kusettaa meitä. Se on järjestänyt tän kaiken jostain syystä. Sillä on joku kolmas agenda. Wow. Ehkä. Okei, ovi on auki. Niinhän se yleensä näissä menee, että se mysteeri on se joku sun kaveri, joka se toivottaa selvä päin. God damn terrorist! Kato, saas me meille oven. Kyllä. Let's blow this joint. Vai miten se oli kattu? Täällä on yksi viaton. Joo. Mikä toi tykki sulla on kädessä? Mikä tykki? Jepkan. Joo, siis se on tämmönen raidetyki ja singon yhdistelmä. Ei sinne. No, I cannot forgive. No. Not the killing of Agent Navarre. I will follow you. Hermanni ei ollut oikein. Täällä pääsee pihalla. Hermanni ei oikein ollut tyytyväinen siitä, että... Ja meidän helikopterikuskihan on täällä. How do you know to meet me? Daedalus. He called himself Daedalus. A friend of yours? Nope. I came because I owe your brother Paul a few favors. Come on, let's go. I'm gonna take you to Hong Kong. Can you put me in contact with Tracer Tong? I know a place where we can touch down in the city, but Tong is very suspicious of foreigners. You'll have to earn the trust of your brother's allies. They'll know how to find Tong. Great. Let's go.
Time to see if this stealth copter is worth all the fuss. MJ-12 has a facility in Hong Kong, and they'll be watching for us. No niin, tää kappale on läpi. Oli. Nice. Hong Kong. Joo, me ollaan nyt helikopteribeississä. Mä sanoisin, että valokuvat varusteista tässä vaiheessa. I blew it, JC. I'm sorry. Joo. MJ-12 must want you bad. Locked on the chopper and had the nav computer fly straight in. Mass doors are shut, my weapons are locked. Weapon lock switches on flight control deck 1. Get me back online or we're dead meat. Eli meillä on niinku lisää tällaista soluttautumista tiedossa, mutta se on Deus Ex. Tämmönen jakso tällä kertaa. Vai eikö me olla lopettelemassa käsitteeksi? Joo. Tässä menee jonkin aikaa tässä helikopteritukikohdassa ja sitten niinku Hongkongissa on, se on taas niinku tämmönen iso paikka, missä voi niinku säätää omia. Joo. Alright. Se saattoi tietysti ensimmäisellä kerralla niin kun crashata just sen takia, kun niin kun tää pysyy purkalla kasassa ja me oltiin niin kun jäämässä kiinni. Mm. Niin. Mutta että joo, tää oli tämmönen yllättävä muutos tässä näin pelissä, että pelijuonessa, että jäädäänkin vangiksi ja sitten niin kun pitää paeta. Selviääkin, että oman työpaikan alla on salainen vankila. Niin se näytti vähän oudolta, kun me jäätiin yhtäkkiä kiinni, että me oltiin kesken taistelun ja sitten... Itse asiassa se ei ollut hirveen kiire, kun te tungitte mun tulilinjalla ja tämän jälkeen mä ammuin 20 millisen sun selkää. Okay. Joo. Sun ja Paulikin oli räjähdyssä teillä. Siinä saattoi tulla pienimuotoinen party vibe tämän liikkeen takia. Oh, yeah. Joo, Pauli ja sinä ainakin otitte sen verran paljon vahinkoa. Joo, musta Pauli kääntyi muuhun ja mä en tiedä mitä sen sitten kävi, mutta sitten mä olin yhtäkkiä vankilassa. Joo, kyllä. Mut siis mä ammuin sua selkään. Okei. Okay. Voin tunnustaa. Jees, ottakaa valokuvat niin. Tosiaan, ja postittakaa ne tonne. On kyllä aika nice tää Silent Pistol. Joo, täytyy muistaa tosiaan. Voi pistää sen sitten, niin onko kuvat otettu? Vihollinen edessä. Joo, ensi kerralla voidaan. Odotetaan. Voidaan tosiaan niinku... Tässä just tää näin, että ne kannattaa mennä steltillä. Steltillä nää tehtävät. Henksi on ottanut kuvan. Tuossa on mun aseet. Onks tota sulla? Mä pistin WhatsAppiin. Sä pistit WhatsAppiin. Jees, mutta mä suljen serveristä. Kiitos peleistä. Joo. Kiitos.